kerronut tälle Mikko-puolelle, mitä sen pitäisi tehdä lauantailta sen yhden illan kanssa? Näkö hyvät tissit? No joo, ihan sillä. Mites perse? No semmonen vähän Nicki Minaj-tyyppinen. Tolla naamalla kato jätät hommat hoitoalan ammattilaiset. No joo, katsellaan. Jussi. Asun ympäristövaikutusraportti oli ihan killeri. Asiakkaat oli täysin mehuissa ja rahaa vaan sataa tänne firmaan. Tässä on muuten Sami. Se aloitti meille infotiimin vetäjänä viime viikolla. Ja musta tuntuu, että te voisitte vähän niin vaihtaa ajatuksia, tutustua toisiin, niin sujuu se yhteistyö paremmin. Kunhan ette liikaa tutustu, jos tiedätte mitä tarkoitan. Ja vielä ensi viikolla lauantaina hifkingointimatsi. Yes. Tosiaan, Sami on infratiimistä, niin kuin toi Veijo sanoikin. Joo, Jussi Korkeakalle täältä ympäristöpuolelta. Sä voit istua tuolla. Jussi, ei oletko teetä? Joo, kiitos. Sirkulle kans. Joo, kiitti. Mä en ymmärrä mikä siinä on niin vaikeeta. Et siinä se Sami sit vaan istuu. Hyvän näköinen, kohtelias ja kaikkea, mutta en mä nyt sitä mihinkään treffeille kysyä. Mikset? No, entä jos se ei olekaan sit homo? Ja sit pahimmassa tapauksessa koko firma saa kuulla musta ja mä vaan nolaan itteni. Ois niin paljon helpompaa, jos tietäis vaan, että tykkääkö Sami miehistä vai ei. Oot sä kyllä kans yksi hölmö. Mut hei, meil vois Mallan kanssa olla jotain, mikä auttaisi tähän ongelmaan. Aha, niinku mitä? Kun me ollaan mietitty, että voisiko ihmistä nähdä suoraan, että kuinka homo se on. Me ollaan kirjoittu tähän kirjaan oikeastaan kaikki meidän havainnot homoista ja heteroista. Tästä tuli tällainen niinku homokoodi. Siis ideahan on oikeastaan aika yksinkertainen. Tarkistat vaan siitä tyypistä, että mitkä näistä ominaisuuksista sillä on. Ja sit meillä on täällä tämmönen kaava. Lasket sen ja sit sä tiedät sen todennäköisyydessä, onko se homo vai ei. Ja tää oikeesti toimii. Totta kai, me on testattu sitä. Sä sait esimerkiksi 98%. Vaan. No mutta kato, ei kukaan ole täydellinen. No just joo. Kiitos kaikille. Vielä tunnin teette töitä, niin sitten pääsette Eukkonen kanssa sinne vällyjen väliin. Kotilähdössä. Joo, vihdoinkin. Hei, sun huomiseen. Moro. Sami, Venäsk. Mulla olisi yksi juttu vielä piti kysyä tossa, että... Niin mä tos vaan laskeskelin, tai siis tiedätkö sä todennäköisesti... Tai sä oot tosi mukava ja silleen, niin haluaisitko lähteä mukaan vaikka kahville? Mitä hittoa? Todellakaan lähdet treffeille. Homot vai pysyy musta kaukana? Mä tarviin Jussi sulta sen ympäristötiimin budjettiarvio vielä tänään. Ja mä luulen, että mä en pääsekään huomenna pelaa sulkapalloa.
Anteeksi, osaatko sanoa, missä on toi Sokos-hotelli? Joo, se on ihan tuossa kirjaston vieressä. Kato, kun mä en oo yhtään täältä päin ollut, niin en mä osaa sanoa edes, missä kirjasto on. No, kai mä voin tulla näyttää. No se olisi tosi jees. Mä vaikka tarjon sulle jonkun kahvin tai jotain. Mä oon Antti. Joo, Jussi. Hei Jussi! Ette tuo enää mitään vastarakastuneita. Ei kun ihana söpöläinen ottaa pienen palan kannan. Mistä mä oonkaan löytänyt noin ihanen miehen? Saiko Antti aikoinaan hyvätkin pisteet? Mitkä pisteet? Ai niin, se homokoodi. Mitä? Eikö se ikinä laskenut Antille pisteitä? Mä ainakin haluaisin tietää. Okei, mä lähden etsiä sen.